missä ovat sukat? What are these? Mitä ovat nämä? When is this? Koska on tämä? What's the weather like? Millainen on sää? How are you? Miten meneekään? Who's on kenen? Why on miksi? On kysymys sanat ne englanniksi. Missä ovat sukat? What are these? Mitä ovat nämä? When is this? Koska on tämä? What's the weather like? Millainen on sää? How are you? Miten meneekään? Who's on kenen? Why on miksi? On kysymys sanat ne